Ja 67 siis säilyttiin, 68 menestys oli hyvä, nousujohteinen, ja 69 tämä joukkue osoitti sitten suuruutensa. Se oli ikärakenteeltaan, se oli hengeltään, se oli taistelutahdoltaan, se oli myöskin tarpeelliseksi teknillinen, tarpeellisesti hyvä tyyppinen, tarpeellisesti nimenomaan taktiikassa, erikoistilanteissa joukkue, joka ymmärsi, mitä on jalkapalloilu. Se osasi jarruttaa vastustajan pelit. Se osasi viimeisellä 20 minuutilla panna sellaisen rallin päälle, että siinä vastustavan joukkueen askeleet murtui. Se oli vahva vieraskentillä. Se ei pelännyt, se ei kaihtanut mitään. Ei sillä ollut stadionkammoa. Ja kotikentällä se oli kuin saletti. Muistan 68 vuodelta ottelun Kalahallin kentällä, jolloin Upon pallo, jossa oli Neuvostoliitosta palkattu Ponomarjev, silloisen maailman valmentajalistan 100. henkilö. Ja joukkueessa oli 9 A-maajoukkueen miestä ja 4 21-vuotiaiden maajoukkueen miestä. Upon pallo, joka oli tarkoitus yhteistyössä palloliiton kehittämissuunnitelmien kanssa tehdä joukkue, joka talvet pelaisi Euroopassa ja kesät Suomessa, tuli tänne. Ennen ottelua olin pyytänyt Upon pallon johdolta, kun kello 21 sunnuntai-iltana ottelu on päättynyt, pääsenkö hotelliseurahuoneelle, missä he olivat majoitettuna. Sinne oli järjestetty kabinetti, että olisin päässyt keskustelemaan tämän arvostetun valmentajan kanssa hänen analyysinsä käydystä pelistä ja yleensä analyysi suomalaista jalkapalloilusta ja luonnollisesti varastamaan valmennustietoutta, jota oli näin lähellä. Ottelu pelattiin Kalahallin kentällä, joka on ollut ilmeisesti Suomeen maineikkain hiekkakenttä. Tällä hetkellä siinä paikalla seisoo talo, jota katukuvassa sanotaan Esko Lankilan linnaksi, Kokkolan kaupungintalo. Ja olen käynyt kaupungintalolla monta kertaa, viimeksi eilen illalla eräässä kokouksessa, kun sanottiin siellä, että kentillä on vähän yleisöä. Minä sanoin, että minulla on teille ratkaisu. Siirtäkää pois Kokkolan kaupungintalo. Kalahallin kentälle kyllä tulee väkeä. Siellä oli 2-4000 henkeä. Mutta siihen Upon pallootteluun. Peli oli päättynyt kokkolalaisten voittoon 2-0. Se oli suuri riemun hetki, kun tällainen maailman joukkue taikka Suomen huippujoukkue kaatuu täällä. Menin sovittu aikaan kello 21 hotelliseurahuoneelle tarkoituksella, että saisin tämän audienssin ja haastatteluhetken. Valitettavasti Upon pallon valmentaja eikä kukaan muu jaksanut vaivautua paikalle. Katkera kalkki oli heille liika raskas nieltäväksi. Myöhemmin tapasin kyllä saman henkilön moneen kertaan. Ja tällaista oli toiminta. 69 toiminnasta sanoisin näin, että se joukkue varmaan asiantuntijoiden, pelaajien, suuren yleisön, niiden henkilöiden, jotka todella olivat sen toiminnan takana, niin voivat sanoa, että se oli joukkue. Minä arvostan kanssani työskennelleitä ihmisiä, valmentajia, huoltajia, pelaajia, kuin heitä edeltäneitä pelaajia, jotka nostivat Kokkolan palloveikot mestaruussarjaan. Siellä on Väksä Kallio, Timo Vannakangas, Matti Järvi, Jukka Peltoniemi, Mikko Koivisto, Esa Korhonen. Heillä on Markku Helasterä, Jussi Paavolainen.
ja monta, monta muuta. Ne olivat pelaajia, joilla oli halu mennä eteenpäin, halu voittaa, halu uhrautua. Sen jälkeen on virrannut vettä paljon ja vuosi 70 sillä mestaruussarja joukkueella oli vaikea. Ensinnäkin kaikki halusi sen kaataa, toisekseen siellä tuli lieviä ilmiöitä ja juhlat jatkuvat liika pitkään. Pelaajien syytä se ei ollut, mutta se oli eräiden taustojen syytä. Haluttiin taputtaa selkään ja tehdä sellaista toimintaa pelaajien kanssa, joka ei enää panostanutkaan niitä taistelemaan. Siellä liittyy myöskin mukaan kuvioita, jotka urheilussa ei saisi olla. Tuli sellaisia ihmisiä, jotka halusi vähän tarjoilla pojille. Ja on ilmeistä myöskin, että ihminen on heikko. Kunnes nämä 70 syksyllä, kun kausi oli mennyt huonosti sarjassa kuitenkin säilyttiin, oltiin ilmeisesti viides sinä vuonna, valmistauduttiin Eurooppa-kuppiin, Skotlantiin, silloista maailman parasta jalkapalloseuraa vastaan. Joukkue, joka oli voittanut maailmankupin edellisenä vuonna. Pelasimme maailman parasta jalkapalloseuraa vastaan. Ja jos ajattelen nyt, kun kelaan asioita taaksepäin ja eteenpäin, ajattelen, millä tavalla viime vuosina, jolloin suomalaiset sarjajoukkueet ovat valmistautuneet ja saaneet valmistautua Euroopan näyttämölle, ovat myöskin hyvin menestyneet. Tarkoitan Valkeakosken Hakaa, 6-9, Ilves, HJK, TPS. Ja tiedän täydellisesti, millä tavalla heillä on ollut mahdollisuus valmentautua ja valmistautua pitkän aikaa Euroopan kentille. Ja jos ajattelen niitä olosuhteita, mitä meikäläisellä valmentajalla ja samaten joukkueenjohtaja Tiaisella oli silloin, niin kyllähän meidän eväämme ovat vain Fingerborg-eväitä. Me menimme lentokoneella, Sartte tilatulla koneella, upeasti Kokkolasta Skotlantiin. Tulimme kentälle. Ennen kuin pääsimme kentälle, valot sammutettiin. Juoksimme kentälle, valot sytytettiin. Tämä joukkuemme oli kuin härkätaistelu areenalle päästetty härkä, joka on sokea. Ensimmäisen kerran elämässä olimme keinovaloissa kentällä, joka oli 118 metriä pitkä. Ja kentän leveys oli vain 78 metriä. Se tiesi sitä, että leveys pituussuunnassa. Nämä olosuhteet olivat paljon suuremmat kenttänä kuin meillä Suomessa. Siellä pelataan ammattilaispelaajilla. Skotlannissa pelataan yleensä isoilla kentillä. Yli 70 000 ihmistä huusi siellä kiihkossaan kotijoukkueelle suurta voittoa. Ja olimme pyrkineet tekemään joukkueen, että olisimme saaneet nimenomaan laitakärjet kiinni, jotka silloisessa Celticin joukkueessa 10.5 juossut Jimmy Johnston. Asetimme Seppo Mäkelän etukäteen meillä pelaajan, jonka olisi pitänyt kereitä juosta hänen mukanaan. Ottelu alkoi. Ensimmäinen hyökkäys. Pallo siirrettiin oikealle laitaan. Sieltä päätyyn ja keskitys. Ja 4 Celticin pelaajaa puski sieltä. Sarlinin Rexin pylly ei ollut kerennyt laskeutua vielä vaihtopenkkiaitoissa penkille. Olimme 1-0 tappiolla. Tämmöisestä asetelmasta
ei ollut häviätkään. Kuitenkin voidaan sanoa, että se joukkue, vaikka siellä tuli paljon takkiin, niin se joukkue teki eräällä lailla kuitenkin ainakin valmentajan siinä mielessä tyytyväiseksi. Se säilytti ryhtinsä. Se säilytti sen, mitä olimme etukäteen sopineet pelattavaksi. Olin silloin valmentaja, joka uskalsin heittää myöskin nuoria pelaajia Ilkka Kankaan, Raimo Sorviston, Vessu Kallion, Olle Paavolaisen, Gunnar Isosaaren. Ja tätä linjaa uskalsin heittää. Siinä tilanteessa valmentajana tiesin, että realistisesti meillä ei ole mahdollisuutta voittaa maailman parasta joukkuetta. Ja laskin, että elämässä on useampi päivä kuin makkara. Vaikka meillä on makkaratehdas, joka tekee kuinka paljon tahansa makkaroita, päiviä on vielä enemmän. Ja näin heitimme nuoria pelaajia kentälle, jotka toimivat niin hyvin kuin niissä olosuhteissa voi toimia. Ja jos ajatellaan niitä pelaajia Celticissä, mitä tänä päivänä on, siellä on esimerkiksi Manchester Unitedin valmentaja tällä hetkellä heidän miehistöään. Niitä miehiä on managereina ja arvostetulla paikalla Englannin sekä Skotlannin jalkapalloelämässä. Se on joukkue, jota saarivaltakunnan jalkapallointoilijat tänä päivänäkin pitävät eräänä suurimmista, mitä on ollut. Ja toinen ottelu sitten oli Kokkolassa. Se oli jo kapeampi. 26 minuuttia meni Kokkolassa ennen kuin me joudumme ensimmäisen kerran antautumaan heidän maalitykytyksessään. Ja hävisimme täälläkin ja yhteistuloksella 14 maalia. Se on varmasti suuri luku ja se on suuri luku myöskin niille pilkkaajille, mitä Helsingissä, etelässä, mitä aivan viime vuosina on myöskin saanut niellä kalkkina. Mutta olen sanonut, että oletteko te pelanneet? Täällä tapasin 70, kun sain tilaisuuden sitten näiden eurokuppien jälkeen lähteä 6 suomalaisen valmentajan kanssa Palloliiton järjestämälle opintomatkalle Englantiin kuukaudeksi, jossa jälleen syntyi tilanne, jossa katkeroitettiin mieltä. Jollain tavalla jotkut eivät tahtoneet, että minä olisin lähtenyt sinne. Palloliitossa oli kuitenkin päävalmentajana Olavi Laaksonen ja koulutuspäällikkönä Olli Haaskivi. He sanoivat, se työ, mitä olet tehnyt, riittää ansioiksi. Ja pääsin mukaan ryhmän kanssa, jossa oli veli Pietarila, Kemin Innon valmentaja. Sitten oli Pekka Utriainen Vaasa, Tuure Sarnola, HJK, Raimo Marttinen, Mikkelin palloilijat ja Martti Kosma, Lahden Reipas, tämä suuri virtuosi, suuri taiteilija. Ja olimme 8 päivää Lontoossa suuressa kansainvälisessä valmentajaseminaarissa, jossa kävimme läpi niiden vuosikymmenien ehkä maailman arvostetuimpiin kuuluvin jalkapallokouluttajan Alle Weidenhoffissa. Tutustuimme Arsenalin toimintaa, joka oli tuplamestari 70-71 Englannissa. Chelseain toimintaan, Watfordin toimintaan, joka on nyt tällä hetkellä ensimmäisen divisioonan seura Englannissa.
ja oli silloin kolmannessa divisionassa. Tutustuimme myöskin Englannin silloisen 74 olympiajoukkueen toimintaan. Matkustimme Newcastleen, jossa olimme viikon, tutustuimme Newcastleen ja Sunderlandin toimintaan. Täällä oli mielenkiintoista nähdä, minkälaista on harjoittelu Englannissa niissä olosuhteissa, jossa arktiset asiat myöskin ovat meren rannalla. Oli kylmää ja vaikeata ja minkälaisissa olosuhteissa tosiaan työtä tehdään. Ja se on ollut elämys ja se on ollut kokemuspaikka. Se on ollut tiedon paikka, joka on ollut vertaansa vailla. Ja tiedän, että Suomesta ei tällaisia pitkän linjan valmentajia, vähäisellä peruskoulutuspohjalla olevia valmentajia ole paljon päässyt. Olin onnellinen ja olen ollut onnellinen, kun pääsin sinne ja se 56-sivuinen paketti valmennustietoutta, jonka teimme Newcastlissa öisin, mitä olimme päivällä nähneet. Ja sitten viimeisen viikon Lontoossa, jossa tutustuimme vielä viikon sitten Arsenalin toimintoihin, niin on ollut eräs vahva valmennuspaketti myöhäisempiä toimintoja varten. Se on myöskin ollut yksi portinaukaisu suomalaiselle valmentajakunnalle päästä maailmalle hakemaan oppia. Ja sanoisin, että se on välttämättömyys. Tiedon määrä maailmalla on rajaton. Jos on tiedon vastaanottohalua, siellä on tietoa, jota voidaan soveltaa suomalaiseen jalkapalloelämään kaikilla tasoilla. Saimme olla keskusteluissa Englannin jalkapalloliiton kaikkien osa-alueiden henkilöiden kanssa aina lähtien heidän pääsihteeristään tästä aatelismies Rousesta ja aina 6-vuotiaiden valmentajan saakka, joka vastasi sinä niin aikoina Englannin jalkapalloliitossa 6-vuotiaiden ja peruskouluun astuvien lasten valmennustoiminnan kehittämistä. Eli paketti kokonaisuudessaan on ollut mahtava. Sitten 70-luvun jälkeen Kokkolassa vielä pelattiin jalkapalloa, mutta sitten kai se levisi vähän, eli oli liian monta hyvää seuraa. Herra toimittaja, saanko perustella myöskin tätä aikakautta? Totta kai. Olin 71 piirijoukkueen valmentajana, 72 sain kutsun Kokkolan palloseuran valmentajaksi. Pelasimme kaudet 72, 73 ja 74 palloseurassa toisessa divisioonassa. Nousimme sillä joukkueella ensimmäiseen divisioonaan 75. Samalla hetkellä KPV nousi pudottuaan mestaruussarjaan. Samalla hetkellä GBK, korjaan, KPV varmastikin oli 74-75 mestaruussarjassa. Korjaan sen. Mutta GBK nousi jälleen. Ja KPS nousi ykkösdivisioonaan. Oltiin kokkolalaisen jalkapalloilun lakikorkeudessa. On esitetty väite, että meitä oli liikaa. Mutta on luonnollista, että tällaiseen kysymykseen ja kysymyksen asetteluun sallitaan vastaväite. Ja vastaväitteeni kuului, olimmeko me Kokkolan jalkapalloilussa seurajohtajatasolla, olimmeko tarpeeksi kyvykkäitä? Olimmeko tarpeeksi rohkeita, että olisimme sillä hetkellä hankkineet vähän lisää vahvistuksia muualta ja säilyttäneet asemamme? Kokkolan palloseura
säilytti ensimmäisen divisioonan asemansa, jonne se oli tavoitteensa asettanut, ja oli 3 vuotena 3 parhaan joukkueen joukossa, joista mestaruussarjaa nousi Rovaniemen palloseura 6-9 ja Tampereen Ilves. Nämä seurat ovat sen jälkeen, 75 vuoden jälkeen, mestaruussarjassa menestyneet, ovat kaikki mestarijoukkuita. Ropsi on ollut kupmestari ja Ilves on ollut mestari ja 6-9 ollut monimuotoinen mestari. Ja tämä tietää sitä, että varsin ilmeistä käsitykseni mukaan olisi ollut, jos me olisimme voineet vahvistaa seuraorganisaatioita, uskaltaa tehdä muutamia satsauksia pelaajien saamiseksi tänne sekä rakentaa omaa nuorisotoimintaamme vielä paremmalle mallille. Olisi saattanut mahdollista olla imua, että täällä oltaisiin oltu pitempään tällä lakikorkeustasolla. Kieltämättä yleisömäärät varmastikin eivät jakaantuneet niin, että niistä olisi ollut tuloa. Mutta olen pyöritellyt ajatusrakennelmaa, mitäs jos silloin suurteollisuus olisi lähtenyt meidän avuksemme. Toinen olisi ottanut toisen ja toinen olisi ottanut toisen. Tuolla Yksipihlajassa, Kokkolan kaupungin elinehtopaikassa. Ja ottanut nimikokseen nämä 2 joukkuetta. Kokkolan palloseura ilmeisestikin olisi tullut omalla tavallaan toimeen. Heidän taloudellinen ajattelukykynsä ja toimintansa jo sinä aikana on ollut sen suuntaista, joka seuraorganisaatiolle pitäisi olla selvyys. He olivat rakentaneet vahvan pohjan. Tämä on minun näkemykseni. Onko Kokkolassa enää tänä päivänä teoriassakaan mahdollisuutta esimerkiksi nousta mestaruussarjan kärkikamppailuun? Vastaisin tuohon asiaan aasinsillan kautta. Ennenkin kauden 79 mulla oli tilaisuus valmentaa erää jalkapalloelämäni rakkaamman joukkueen Rovaniemen palloseuran joukkuetta. Olimme 2 maalin päässä sinä vuonna mestaruussarjasta. Ajoin torstai-iltaisin kello 16.02 autolla Rovaniemelle. Vedin torstai-iltana harjoitukset, perjantaina harjoitukset, lauantaina harjoitukset, taikkapelin ja sunnuntaina 2 harjoitukset. Ajoin harjoitusten jälkeen yöllä Kokkolaan. Tulin noin kello 3 Kalastajatorpan tielle. Menin kello 7 töihin. Tätä tapahtui keväästä syksyyn. Ja uskallan sanoa, uskallan heittää kenelle tahansa ihmiselle auton avaimet ja kysyä, lähteekö tekemään tällaista reaktiota. Lähdin tekemään, koska se oli minulle haaste. Ja olen onnellinen, että olen saanut olla siellä, sillä se joukkue oli sen suuntainen, joka halusi ylöspäin. Nyt kun kysytään, mistä johtuu, että Kokkolassa on mukaan lama, kumoan täysin. Kokkolan jalkapalloilussa on näkyvissä hyvin selvät merkit. Noususuhdanteen alku Kokkolallassa jalkapallossa on aivan päivänselvä. Ensinnäkin nuorisotoiminnassa on nähtävissä niin paljon myönteistä, tervettä kilpailua, eteenpäinmenoa, oikeaa tekemisen meininkiä, niin että muutaman vuoden kuluttua olettaisin, että täältä ollaan jälleen ylhäällä, ylhäällä ja ylhäällä. On luonnollista, että meillä ei ole elementtejä, mitä on Turussa, Helsingissä, Lahdessa, Tampereella, Rovaniemellä, Kuopiossa. Tarkoitan tällä sitä, että heillä on ollut jo Turussa 70-luvun loppuvuosina Impivaara-halli, Lahdessa on ollut suurhalli, Kuopiossa on aika iso
jalkapallo, täysmittainen jalkapallohalli. Mikkelissä on täysmittainen jalkapallohalli. Rovaniemellä on täysmittainen jalkapallohalli. Oulussa on täysmittainen jalkapallohalli. Ja Tampereella on Pirkkahalli. Valkeakoskella on vain pienikokoinen halli. Mutta Valkeakosken haka ei harjoittelutkaan viime vuosina Valkeakoskella. Se harjoitteli Lahden suurhallissa. Perjantai-iltana 22:30-24 perjantai-iltasi. Ja sunnuntai-aamuna kello 11:00. Sitä ennen menimme sinne autolla, valmistauduimme ja tulimme kotiin sitten. Tulimme lauantaita vasten yöllä 2 ja 3 välissä Valkeakoskelle. Ja silloin oli lauantaiharjoitus ja sitten sunnuntaiharjoitus. Ja tämä tiesi sitä aasinsillan kautta, että myöskin ne hyödyntivät loistavat harjoitusolosuhteet, mitä nämä hallipaikkakunnat ovat hyödyntäneet jo näiden 6, 7, 8, 9 vuotiaiden siitä eteenpäin. Heillä on kasvanut halli jalkapalloilu sukupolvi, valmennettu junioripalloilijoiden sukupolvi. He ovat taidossa meitä edellä, koska he ovat saaneet loistavissa olosuhteissa tarpeellisen opetuksen ja valmennuksen. Ja he ovat vanginneet toimintaansa kaikki entiset mestaruussarjapelurit ja näin. Eli heidän toimintaansa on ollut systemaattista. Tässä on se ero, yksi ero, mikä on ollut meillä vaikeutena täällä. Toinen ero on tietysti se, että ekonomia. Tiedän ja tunnen esimerkiksi Hakan, siellä on takana suuryritys. Siellä on pelaajien olosuhteet, valmentajien olosuhteet, koko organisaatio sellainen, jonka kehtaa näyttää jopa kansainvälisesti. Se joukkue on noin 10 vuoden ajan ollut Euroopassa joka kevät erittäin pitkään valmistautumassa sarjoihin, leireillä ja pelaamalla. Ja kaikki tämä tietää sitä, että he ovat askelia edellä. Heillä on ekonomiaa. Tänä päivänä maksaa mestaruussarjaseura 3-4 miljoonan markan välillä, joka aikoo menestyä. Ja tässä tulee kysymykseen, mistä sen rahan voisi ottaa näistä maisemista. Eli tämä on vastaukseni.